vastuullani on, on ollut tähän sote-uudistukseen liittyen ja muutenkin nämä palveluintegraatioasiat. Ja niin oikeastaan se kysymys, mikä tässä varmaan kaivertaa mieltä ja joka liittyy sote-uudistukseen, mutta myös ihan arkipäivän palveluiden kehittämiseen ja uudistamiseen, on se, että kun palveluiden integraatiosta puhutaan ja sitä nostetaan esille, niin saadaanko sillä oikeasti parempia palveluita. Ja mä koitan nyt jollain tavalla vähän niin kuin kartoittaa sitä, että jos näin on, niin millä edellytyksillä. Ja vähän myöskin peilaan sitä, mitä tämä tuleva sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus nyt sitten siitä linjaa ja millä tavalla sitten tavallaan se meidän tulevaisuuden näkymä sitten sen uudistuksen kautta näyttäytyy. Tässä vähän tätä esityksen sisältöä, eli mä ensin vähän käyn läpi sitä, että mitä tämä integraatio on tai mitä siitä sanotaan tai mitä odotuksia sille on tämän sote-uudistuksen osalta. Vähän nostan kysymyksiä siitä, että miksi ja milloin integroida palveluita. Se ei välttämättä ole, että aina ihan itsestään selvää ja että missä tapauksessa tästä voisi olla hyötyä ja niin poispäin. Sitten mä vähän niin kuin käyn läpi näitä mahdollisuuksia, haasteita, minkälaisia odotuksia sille yleensä esitetään ja toisaalta sitten mitä me tiedetään ihan sekä niin kuin Suomen maan että kansainvälisistä esimerkkeistä, että minkälaisia haasteita palveluiden integraatiossa on, mitä pitää ottaa huomioon, kun tällaista niin kuin yhdistettyä palvelukokonaisuutta tehdään. Sitten mä kertaan vähän sellaisia kokemuksia, joita itse sain, kun olin tuossa helmikuun alkupuolella Pohjois-Irlannissa tutustumassa heidän uudistettuun palvelujärjestelmään ja millä tavalla siellä näitä asioita on hoidettu. Ja se on itse asiassa sellainen esimerkki, tai siellä on useampiakin esimerkkejä, jotka sitten tulee tänne ikäihmisten palveluiden piiriin. Ja sitten oikeastaan lopuksi otan esille uudestaan tämän kysymyksen, että onko mahdollista integraatiolla saada parempia palveluita. Jos lähdetään ihan liikkeelle siitä, että mitä tuossa viime vuoden marraskuussa linjattiin, eli mistä tämä sote-uudistus lähti, mitä siellä sanotaan integraatiosta. Ihmisen saama palvelu on kokonaisuus, pyrkii vastaamaan erilaisia osaamisia, keinoja ja niiden mukaisia toimenpiteitä yhdistellen asiakkaan kokonaistarpeisiin mahdollisimman kustannustehokkaalla, laadukkaalla ja vaikuttavalla tavalla. Eli varsin tällaista ympäripyöreitä ylevää, mutta paljon odotuksia integraatiolle asettavaa linjausta. Lyhyesti integraatio tarkoittaa asiakaslähtöisiä ja oikea-aikaista palvelua yhdistäen eri alojen osaamista asiakkaan tarpeiden mukaan. Tässä tietyllä tavalla niin kuin ehkä kiteytyy se integraation ajatus, mitä nyt ajetaan, eli tämä asiakaslähtöisyys, oikea-aikaisuus, yhteistyö ja palvelutarve tai asiakkaan tarve. Jos niitä nyt vähän niin kuin summaa vielä, mitä sieltä hallituksen linjauksen taustamuistiosta sieltä marraskuulta nyt sitten löytyy, niin integraation suunnittelu ja johtaminen on maakunnan keskeisiä tehtäviä. Eli se integraatio tapahtuu ensisijaisesti siellä maakunnissa, joista nyt sitten saimme linjauksen, että niitä tulee 18. Sitten tehtävät ja työnjaot on järjestettävä sotessa yhteisesti. Organisaatioiden välillä siis tarvitaan yhtenäiset yhteistyövelvoitteet, sopimuskäytännöt. Ja sitten nyt sitten tätä voidaan periaatteessa ainakin ohjata kansallisesti järjestämispäätöksellä, mikäli se nyt lakiin tulee ja mitä siitä sanotaan. Yksi sellainen keskeinen asia, mikä tähän tulee liittymään ja liittyy ja mistä myöskin hallitus linjaa, on tämä tietojärjestelmien yhtenäinen toiminta. Eli se on sellainen edellytys, että tieto siirtyy, niin se on aika tärkeä osa sitä, jos palveluita integroidaan. No, nämä oli linjauksia, jotka on tehty marraskuussa toissapäivänä neuvottelutuloksen mukaisesti sitten eilen aamulla hallitus linjasi hieman tarkemmin näitä siitä, näiden linjausten muistiosta
siellä on ihan yksi kappale palveluintegraatioiden toteuttamisesta, ja siellä linjataan itse asiassa asioita viiden tyyppisestä integraatiosta, mitä siis tämä palveluiden integraatio edellyttää. Siellä sanotaan järjestämisen integraatiosta, rahoituksen, tiedon integraatio, palveluketjujen integraatio ja tuotannollinen integraatio. Eli nyt annetun linjauksen mukaan nämä on sellaisia asioita, joita nyt sitten tämän integraatioteeman alla pitäisi tämän tulevan sote-uudistuksen ja siitä säädettävän lain ikään kuin sitten tuottaa, ja tätä sitten pitäisi panna toimeen täällä maakunnan alueella. No jos me katsotaan vähän niin kuin toisesta suunnasta sitä, että mitä niin nyt nämä integraation eri vaihtoehdot on, koska silloin kun puhutaan integraatiosta, niin se ei ole aina ihan selvää, että mistä puhutaan, ja puhutaanko hallinnon integraatiosta tai tätä järjestämistason integraatiosta, jolloin se tarkoittaa sitä, että siellä on jollain tavalla niin kuin yhteinen johto esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalveluille tai sitten budjetit on sama, eli kaikki rahoitus menee samasta korista sen sijaan, että niin kuin monissa kunnissa tällä hetkellä on, että sosiaalihuollolla ja terveydenhuollolla on täysin omat budjettinsa ja yleensä niin kuin omat johtajansakin, vaikka se on ikään kuin hallinnollisesti kunnassa saman lautakunnan alla. Ja sitten tietysti tämä tietojärjestelmäasia on myös se, että se liittyy tällaiseen hallinnolliseen. No sitten tietysti tämä toinen näkökulma on se tuotannon tason integraatio, se, että miten palveluita tuotetaan ja miten niitä sovitetaan yhteen esimerkiksi nyt näissä maakunnissa sitten tällaiseksi yhtenäiseksi kokonaisuudeksi. Sitten tässä tietysti on vielä se niin kuin toinen näkökulma, jolla tavalla tätä integraatiosta voidaan ajatella, on niin sanottu horisontaalinen ja vertikaalinen integraatio, eli horisontaalisessa yhdistetään saman tason palveluita, eli voidaan vaikka yhdistää tiettyjä sosiaalipalveluita tiettyihin mielenterveyspalveluihin, rakentaa niistä kokonaisuuksia. Ja toinen on sitten tämä vertikaalinen, jossa eri tasoja yhdistetään, kuten esimerkiksi erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto, tai sitten erityistason sosiaalipalvelut ja sitten perustason sosiaalipalvelut. Eli nämä on ikään kuin niitä sellaisia näkökulmia, jolla tavalla integraatiosta voidaan puhua ja jonkalaisia asioita pitää ottaa huomioon, kun puhutaan integraatiosta, että mitä tällä nyt tarkoitetaan. Nyt ihan selvästi, kun katsotaan tätä eilen annettua tätä linjausta, niin tässä nyt puhutaan ainakin sekä niin kuin tämän hallinnon että tuotannon integraatiosta ihan selvästi. Ja sitten se, että mitä tämän horisontaalisen ja vertikaalisen integraation osalta ainakin puhutaan horisontaalisesta, mutta sitten ehkä sellainen yksi haaste on se, että mitä sitten tapahtuu tälle vertikaaliselle integraatiolle tässä linjauksessa. Koska nythän linjattiin niin, että tulee 18 maakuntaa, joissa tämä sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisvastuu on, ja sen lisäksi näille maakunnille syntyy 5 yhteistyöaluetta, joissa esimerkiksi tietty osa erikoissairaanhoidosta ainakin tulee olemaan, ja tietyt erityistason sosiaalipalvelut, jolloin nyt sitten, kun meillä tulee ikään kuin tällainen niin kuin kahden tason rakenne tässä uudistuksessa tällä hetkellä olevan linjauksen mukaan, niin ikään kuin miten sitten varmistetaan se, että tämä vertikaalinen integraatio tulee toteutumaan siellä, eli yhteys ikään kuin se maakunnan järjestämien palveluiden ja sitten tämän yhteistyöalueen järjestämien esimerkiksi erikoissairaanhoidon palveluiden välillä. Ja tietysti nyt tässä on se jännittävä hetki, että odotetaan, että mitä laki tulee säätämään integraatiosta, millä tavalla se varmasti tulee vaikuttamaan paljon siihen, että miten sitten sitä lakia toimeenpannaan, mitä se velvoittaa ja miten se ohjaa ja säätelee. Sellaisia haastavia asioita, jotka tässä varmasti tulee vielä matkan varrella vastaan, on se, että miten sovitetaan nyt tämä valinnanvapaus, monituottajamalli ja sitten
palveluiden integraatio, eli mikä on se kokonaisuus, josta valitaan, millä tavalla näitä sopimuksia esimerkiksi, jos siellä on sekä yksityisiä kolmannen sektorin että sitten näitä yhtiöitettyjä entisiä julkisen palveluiden tuottajia tuottamassa niitä maakunnan palveluita, niin millä tavalla ne sopimukset niiden välillä rakentuu, saadaanko aidosti se yhteistyö pelaamaan. Ja sitten kysymys vielä siitä, että mitä valitaan, mihin se valinnanvapaus liittyy. Että tästähän tässä Mats Brommelsin maaliskuun puolessa välissä tulleessa raportissa hieman niin kuin nostettiin näitä vaihtoehtoja, että onko ne tällaisia esimerkiksi usean tuottajan kokonaisuuksia, jolloin valitaan niin kuin tietty paketti, tai onko se sitten jotain muuta. Mitkä on ne keinot, joilla ikään kuin tätä yhteistyötä sitten siellä maakunnan palveluissa ylläpidetään. Eli tavallaan niin kuin odotuksia tämän integraation osalta tässä sote-uudistuksessa on. Siitä on annettu selkeämmät linjaukset nyt, ja se vaikuttaa siltä, että tavoitellaan aika niin kuin kokonaisvaltaista ja kattavaa integraatiota, mutta ihan ongelmaton ja asia se ei ole, tai ainakin niin kuin jännityksellä voimme odottaa, että millä tavalla se muotoutuu ja miten tämä valinnanvapaus tähän sovitetaan. No, jos tullaan nyt vähän niin kuin pois tästä sote-uudistuksesta ja ikään kuin tämän ylätason haasteista ja mahdollisuuksista, ja ne on sellaisia asioita, joita nyt sitten tietysti pitää miettiä ja jäädä seuraamaan, kun integroituja palveluita lähdetään kehittämään. Ja vähän katsotaan niin kuin sitä sitten, että jos oikeasti lähdetään tekemään yhdistettyjä palveluita, esimerkiksi vaikka se, mitä Anja tässä puhui tässä kärkihankkeessa, niin, että pyritään palveluohjausta kehittämään ja sillä tavalla tuottamaan tällaisia palvelukokonaisuuksia. Eli nimenomaan niin kuin selkeyttää sitä sekavaa viidakkoa, palveluviidakkoa, mikä Anjan dioissa oli siinä kuvassa, niin nyt sitten vähän niin kuin kysymyksiä, että miksi ja milloin kannattaa tai voitaisiin integroida palveluita, mitä siitä on sanottu, miten sitä on ajateltu. Tässä on jonkun vertaa tehty eri maakuntien, kuntien, kaupunkien alueella nyt selvityksiä paljon sosiaali- ja terveyspalveluita käyttävistä asiakkaista, ja Oulussa tämä ehkä niin kuin ensimmäinen julkitulo oli, tai tällainen selvitys tehtiin 2012 muistaakseni, se julkaistiin, jossa sitten niin kuin osoitettiin, että 10% eniten palveluita käyttävistä tuottaa 80% sen palvelujärjestelmän kustannuksista. Eli siis tietyllä tavalla niin kuin aika pieni joukko palveluiden käyttäjiä tuottaa suurimman osan siitä palveluiden tuottamisen kustannuksista, tai ne kustannukset ikään kuin osuu tällä aika pienelle ryhmälle. No, nyt sitten tietysti näitä selvityksiä on tehty enemmänkin, niin sitten tietysti kannattaa aina kysyä, että jos mä ajatellaan, että okei, nyt sitten ne käyttää monia palveluita, niillä on asiakkuuksia sekä sosiaali- että terveyspalveluissa. Nämä ovat varmaan sellaisia asiakkaita, jotka hyötyisivät siitä, että nyt niitä palveluita jotenkin yhdistettäisiin, koordinoidaisiin, ne menisivät jotenkin paremmin synkronissa, käsi kädessä, ehkä ne palvelut tulisi niin kuin paremmin oikea-aikaisesti, että ei käy esimerkiksi sillä tavalla, että jonkun vaikka vaikka mielenterveyspalvelun pääseminen koituu ongelmaksi, vaikka se olisi niin kuin siinä tilanteessa helppo hoitaa, ja sitten se tilanne meneekin sellaiseksi, että se vaatii kallista erikoistason hoitoa. Mutta sitten kannattaa tietysti aina kysyä, että hyötyykö kaikki tästä 10% niin integroiduista palveluista. Ja se on sellainen asia, että siihen ei ole ehkä ihan yksiselitteistä vastausta, mutta varmasti voidaan niin kuin sanoa, että ei varmaankaan kaikki. Eli siellä nyt esimerkiksi, jos katsotaan, että terveyskeskuksissa paljon palveluita käyttävät, niin siellä saattaa olla sellainen tilanne, jos vaikka yhden vuoden aikana, että joutuu jostain syystä käymään jonkun sairauden takia esimerkiksi 5 tai 7 tai 10 kertaa vuodessa terveyskeskuksessa. Mutta jos on yhden sairauden hoitoa, niin silloin se ei tarvi.
siinä täytyy olla jollain tavalla niin kuin niitä monia palveluita ja sitten vielä se, että onko oikeasti hyötyä siitä, että niitä yhteensovitetaan. Eli ne on sellaisia asioita, joita mietitään ja joita selvitetään ja koetetaan myöskin löytää niitä profiileita, että minkälaisia profiileita näissä paljon palveluita käyttävissä ihmisissä asiakkaissa on. Ja sitten tietysti täytyy muistaa, että niin kuin tämän integraation toteuttamiseen on muitakin keinoja kuin ikään kuin yhdistää näitä palveluita, kuten esimerkiksi palveluohjaus, että olemassa oleviin palveluihin vaan niin kuin ohjaudutaan paremmin ja ehkä sillä pystytään tällaisella kevyemmällä toimenpiteellä sitten tehostamaan sitä. No sitten tietysti on kysymys myös se, että niin kuin, onko tällaista niin kuin ikään kuin horisontaalista palveluiden yhdistämistä pelkästään vai ei, niin nämä hoitoketjujen tehostaminen on yksi sellainen asia, jolloin voidaan miettiä niin kuin integraation tarvetta. Esimerkiksi Lonkkaliukumäki, silloin kun se on rakennettu hyvin, kotoutuminen sairaalahoidosta, leikkaushoidosta, sitten peruspalveluiden piiriin ja kotiin tapahtuu saumattomasti, tieto liikkuu ja sinne tulee oikea-aikaista hoivaa niin, että esimerkiksi kuntoutus lähtee käyntiin, niin silloin ainakin tutkimusten mukaan niin tällainen palveluiden tai palveluketjujen integrointi on kannattava. Sitten tietysti niin kuin aina täytyy miettiä, että haetaanko integraatiolla palvelukokonaisuuksia, palveluketjuja vai molempia. Jos me katsotaan hallituksen linjauksia, niin siellä puhutaan palveluketjuista, mutta puhutaan myös tuotannon integraatiosta, jolloin sitten kysymys tulee ehkä palvelukokonaisuuksiin. Ja nämä on ehkä sellaisia asioita, jotka täytyy ratkaista asiakastarpeen mukaan. Eli oikeastaan tässä voisi jo nostaa esille sen, että integraation kannalta erittäin olennaista ei ole se rakenne pelkästään, vaan se asiakas siellä. Asiakkaallehan näitä tehdään, asiakkaan tarpeeseen. Mitä asiakas, potilas tarvitsee, minkälaisista yhdistetyistä palveluista tämä hyötyisi? Onko jotain sellaisia yleisempiä asiakasryhmiä, joiden kohdalla kannattaa rakentaa yhdistettyjä palveluita. No, oletukset integraation mahdollisuuksista, nämä on vähän sellaisia, niin kuin, mitä oletetaan tai ajatellaan, että integraatiolla voitaisiin saavuttaa. Ja se osittain näkyy myös noissa hallituksen linjauksissa. Että ensinnäkin parempaa yhteistyötä eri palveluiden välillä, palveluiden laatu paranee, kustannussäästöjä haetaan, asiakaslähtöisyys paranee. Onko näin? Ei välttämättä. Mitä nyt katsotaan esimerkiksi kansainvälisiä selvityksiä, niin integraatio ei tuota automaattisesti kustannussäästöjä. Se ei ole mikään sellainen kustannussäästöautomaatti, että kun integroidaan, niin sitten saadaan kustannukset laskemaan. Sitten tietysti niin kuin olennaista on se, että paraneeko yhteistyö. Jos ei toimintakulttuurit muutu, ei varmasti parane. Eli se vaatii aika merkittävää kulttuurin toimintatapojen muuttamista ja uudistamista. Sen lisäksi myöskin tällainen yhteistyö vaatii vahvaa toimeenpanon tukea ja sitoutumista, myöskin niin kuin johtamista. Sitten ei se ole mikään myöskään tällainen niin kuin tae, automaattinen tae sille, että tulee parempia, laadukkaampia, paremmin kohdentuvia palveluita. Se on mahdollisuus, mutta se täytyy toteuttaa niin, että se saavutetaan ikään kuin ne tavoitteet. Ja sitten tietysti tämä kysymys ihan asiakaslähtöisyydestä, sekään ei pelkästään tapahdu sillä, että ikään kuin ajatellaan, että no, tuo asiakas nyt tarvitsisi näitä, että tarjotaan sille tällainen palvelukokonaisuus, vaan kyllähän niin kuin asiakaslähtöisyys on niin kuin toimintatapana jotain muuta. Täytyy oikeasti mennä sinne asiakkaan lähelle. Asiakas ei ole enää niin kuin objekti, vaan se on subjekti siinä. Se on yksi osa sitä palvelukokonaisuutta. Esimerkiksi jos ajatellaan, mitä sosiaalihuoltolaissa nyt on linjattu, niin siellähän on näissä tavoitteissa asiakaslähtöisyys keskiössä. Mutta jos mennään katsomaan sosiaalipalveluita, vaikka sosiaalityön lastensuojelu, niin se
näiden lastensuojelun nuorten asiakkaiden osallisuus ei välttämättä olekaan itsestäänselvyys. Että kyllä sä voit kertoa mielipiteesi, mutta me ollaan täytetty jo nämä paperit sulle valmiiksi. Tämä on yksi tällainen fraasi, joka eräässä tutkimuksessa, joka me tehtiin, niin haastatteluaineistosta löytyy. Eli tuossa oli vähän tuollaisia niin kuin asioita, jotka haastaa ajattelemaan sitä, että jos tuotetaan integroituja yhdistettyjä palveluita, niin minkälaisia asioita se edellyttää, vaatii, mitkä on sellaisia tyypillisiä haasteita, joita yleensä tavataan niin tällaisissa yhdistetyissä palveluissa kohdata. On olemassa myös niin kuin onnistuneita esimerkkejä, ja tämä Pohjois-Irlannin tapaus, jota pääsin katsomaan, niin on yksi sellainen. Pohjois-Irlannissa vuodesta 2009 2009 siellä on astunut uusi sosiaali- ja terveydenhuoltolaki voimaan. 2011 on julkaistu tällainen asiantuntijaselvitys Transforming Your Care, jossa on ikään kuin nostettu ne sen hetkisen järjestelmän haasteet ja sitten tavoitteet sille, että mihin suuntaan tämän uudistuksen pitäisi mennä. Ja sitten siitä on tehty toimenpideohjelma. Ja yksi sellainen keskeinen asia, jolla sitä uudistusta siellä tehdään tai joka siihen uudistukseen liittyy, on palveluiden integraatio. Hallinnollisesti Pohjois-Irlannissa sosiaali- ja terveyspalvelut on ollut integroituna vuodesta 1973, mutta se ei ole näkynyt niin kuin tähän päivään mennessä tai vuoteen 2012-2013 mennessä siellä palvelutuotannon tasolla niissä arjen palveluissa millään tavalla. Ja nyt sitten niin kun tämä integraatio on otettu yhdeksi hyvin keskeiseksi keinoksi uudistaa niitä palveluita. Ja ajatuksena on se, siis ne puhuu siellä niin kun shift left, eli ajatuksena on se, että vahvistetaan lähipalveluita, kotona annettavaa hoitoa, siellä lähellä sitä asiakasta tapahtuvaa hoitoa, peruspalveluita, lähipalveluita, pyritään poistamaan kustannuksia tuolta sairaalahoidosta. Nyt sitten se, mitä sinne on rakennettu, sinne on tehty tällaiset 17 integroitua hoivakumppanuutta tai hoitokumppanuutta, integrated care partnerships. Siellä on, ne ei ole niin kuin sattumanvaraisesti, vaan että siellä on tietyt painopistealueet, jotka on ajateltu, että näissä tällaiset integroitut palvelut voisi tuottaa lisäarvoa, mahdollisesti kustannussäästöjä, ja niissä niitä on lähdetty viemään eteenpäin. Pitkäaikaissairaudet, ikääntyneet, kotihoito, tämmöisiä. Tässä on yksi esimerkki, johon mä pääsin tutustumaan. Mä tuossa sanon nopeasti yhdestä toisestakin, mutta että mä oikeastaan vaan näytän sen, että mitä se nyt käytännössä tarkoittaa. Eli ei olla siellä niin kuin laatikkoleikkien tasolla tai ei olla siellä niin kuin ikään kuin ylätasolla, vaan ollaan ihan oikeasti muokkaamassa ja muuttamassa sitä, miten kotona annettavaa hoitoa toteutetaan integroidusti. Se, mikä tässä on mielenkiintoista, tässä näkyy tietysti tämä, että tässä on tällainen moniammatillinen porukka mukana. Mä veikkaisin, että yksi syy, miksi ne on saanut tämän toimimaan, on ollut se, että niille ei ole annettu tätä mallia valmiiksi, että tässä on tämä, että ruvetkaa toimimaan näin, vaan tämä on se porukka, jotka on myös kehittänyt sen. Siellä on siis annettu, että tässä on nyt nämä, niin kuin nämä aihealueet, joihin integroidulla hoivalla panostetaan. Kehittäkää tämä malli, miettikää yhdessä, että miten sitä toteutetaan. No, kenelle tämä on nyt kohdennettu? Nyt siis ajatuksena tässä on se, että sellaista hoivaa tai hoitoa, jota tyypillisesti annetaan sairaalassa, pystytään siirtämään kotiin. Ei tarvitse siirtää ihmistä kotoa sairaalahoitoon ja sitten mahdollisesti siellä tapahtuva hoito ja sieltä tapahtuva kotiutuskin saattaa viivästyä ja niin poispäin, vaan että silloin, kun turvallisesti pystytään kotona antamaan sitä hoitoa, mitä tyypillisesti tehtäisiin sairaalassa, niin tämä
tiimi tekee, ja sitten tietysti siinä on tätä muuta porukkaa, jolloin sitä tilannetta hoidetaan kokonaisvaltaisesti, eikä pelkästään vaan sitä sairautta, vaan että jos siellä on esimerkiksi niin kuin toimintakykyrajoitteita johtuen esimerkiksi siitä sairaudesta, niin jos siihen tarvitaan jotain kuntoutusta, siellä voi olla fysioterapeutti, toimintaterapeutti, jos on jotain sosiaalihuollon tarvetta, esimerkiksi toimeentuloon liittyviä asioita tai muuta, niin siellä voi olla sosiaalityöntekijä mukana ja niin poispäin. Mutta tämä on siis ensisijaisesti yli 75-vuotiaille kotona asuville ihmisille tai sitten harkinnanmukaisesti niin nuoremmille, jos tarvetta on. Tämä on toteutettu yhdellä alueella, Pohjois-Irlanti on jakautunut viiteen tällaiseen trustiin, viiteen alueeseen, jossa palveluita tuotetaan. Eli tässä on nyt sit niin kun tämä keskeinen pointti on se, että tämä on tällainen niin kun, viiden päivän jakso, jolloin sitten tämä tiimi menee sinne paikalle, kun tilanne tulee. Silloin kun fysioterapia ja sitten sairaanhoitajat on sitten niin kuin 7 päivää. Joo. No, miten tähän nyt sitten tullaan? Eli nämä on sellaisia tilanteita, tai jossa esimerkiksi vaikka terveyskeskuslääkäri tai sitten joku muu, vaikka niin kuin soitetaan ambulanssi kotiin, että nyt tuntuu huonolta, että nyt pitäisi lähteä sairaalaan, ambulanssi menee sinne paikalle, toteaa, että okei, tämä ei ehkä välttämättä olekaan sellainen tilanne, että sairaalaan kannattaisi, että tämä tiimi pystyisi ehkä sen hoitamaan, ne voi ottaa yhteyttä sinne, sitten tehdään arviointi sitten siitä, että onko tilanne sellainen, että pitääkö oikeasti sittenkin lähteä sairaalaan vai onko tämä sellainen, jota voidaan hoitaa kotona. Jos se on sellainen, että voidaan hoitaa, niin sitten sieltä tulee oikea henkilö tai oikeat henkilöt sitten paikan päälle ja sillä tavalla tämä toimii. Ja se voi tulla periaatteessa mistä tahansa sitten näiltä eri taholta, joiden asiakkuuksia näillä ikäihmisillä on. No, tässä vähän niin kuin tuloksia siitä, että mitä siellä on. Nyt ensinnäkin nyt nämä yhteydenotot on selkeästi kasvanut, eli se toiminta on ikään kuin lähtenyt käyntiin ja yhä enemmän kotona asuvia ihmisiä voidaan myös hoitaa kotona, kun aikaisemmin heidät olisi kiinnitetty sairaalahoitoon. Tässä näkyy, että kuinka paljon sairaalavuoteiden vuodepäiviä on tällä toiminnalla pystytty säästämään. Siellä näyy lievä lasku tuossa sairaalavuoden jakson kestossa, ei kauhean merkittävää, mutta aika isoja säästöjä nyt sitten tämän toiminnan aikana. Ja nyt mielenkiintoista on nähdä, nyt tämän kevään aikana pitäisi tulla tarkempiakin tuloksia siitä, että miten nämä toimii ja minkälaisia kustannussäästöjä näistä on saatu. Mutta tässä niin kuin näkyy selvästi, että siellä on valittu kohderyhmä, missä ehkä integroitua palvelua kannattaisi tehdä. On lähdetty kehittämään niiden työntekijöiden toimesta sitä toimintaa, kuinka sitä tehdään. Se on hyväksytty, ne on saanut rahoituksen sille, okei, tämä näyttää hyvältä. Ja oikeastaan se syy, millä tavalla näitä sitten on kehitetty, on se, että mitä tuolla lukee, heidän on täytynyt esittää hyvä tällainen business case, eli heidän on täytynyt niin kuin jollain tavalla osoittaa, tai ainakin ne oletukset sille, että minkä takia tällä saataisiin säästöjä, parempaa hoidon laatua, miten tämä vastaa paremmin, tai miten tämä tuottaa asiakaslähtöisempää toimintaa, parantaa asiakaskokemusta.
Ja jos se on näyttänyt siltä, että kyllä tässä nämä lupaukset toteutuu, niin sitten ikään kuin se on saanut jatkokehitys- ja toteutusluvan ja rahoituksen sille. Eli tässä on niin kuin tällainen ajatus ollut, että mitä tahansa ei kehitetä, vaan se täytyy olla oikeasti hyvä business case. Ja nyt jos niin kuin vähän summaa sitä, että voidaanko integraatiolla saada parempia palveluita? Mä sanoisin, että ehdollisesti kyllä, mutta se vaatii tiettyjä asioita. Se ei voi olla pelkästään hallinnon integraatiota, vaan sitä tuotantoa täytyy myös oikeassa kohdissa yhdistää. Siellä se vasta se tapahtuu, siellä se asiakas on, siellä se vuorovaikutus tapahtuu. Laatikkoleikit ei auta mitään, jos ei toiminta muutu. Sitten se, että se kohderyhmä täytyy olla oikea. Kaikki ei hyödy integroiduista palveluista. Täytyy miettiä, jotenkin pystyä osoittamaan se, ketkä hyötyy siitä, kenelle tätä kannattaa tehdä. Sitten tietysti se toiminnan suunnittelu asiakaslähtöisesti Pohjois-Irlannissa. Asiakasryhmät, asiakkaat on ollut mukana kehittämässä, omaishoitajat on ollut mukana siinä tiimissä kehittämässä sitä. Se ei ole vaan pelkästään ollut ammattilaisten touhua. Sitten se on ehkä niin kuin se, mitä Pohjois-Irlannissa ja tietysti Suomessakin puhutaan paljon, että asiakkaan laittamista hoivan tai hoidon keskiöön. Lähdetään asiakkaan tarpeista konkreettisesti ja mietitään sitä kautta, että miten sitä toimintaa voidaan tukea. Yleensä silloin myöskin niin kuin yhdessä mietitään ja lähdetään sieltä asiakkaan tarpeesta jotenkin laajemmin. Esimerkiksi se, että pystyy jatkamaan elämistä kotona sairaalahoitojakson jälkeen, niin silloin ne ammattiryhmät, jotka työskentelee sen kanssa, työskentelee yhteisen tavoitteen eteen. Sitten tietysti tämä, että se vaatii sitoutumista ja johtamista, riittävää tukea. Tämä on mun mielestä hyvä juttu, että se pitää olla hyvä business case, kun sitä lähdetään, että tällä voisi oikeasti saada jotain tuloksia. Ja sitten se, että siinä täytyy olla toimiva tiimi tai yhteistyö. Ilman sitä, niin se homma kaatuu täysin. Kiitoksia.